Niin, NL bootcampeille Vol 2 himasta peruutelle. Bileet patrollilla. Kohta humppara-aikaa ja lähdetään käymään Laajavuoressa kahvilla. Pojat on tulossa, Tomppeli on hakenut liimiksen ja Oltsun kyytiin. Nipaa tuli jo aikaisemmin. Lähdetään käymään paikkaan kanssa kahvilla. Komenta takas. Ei tää paskalle auki. Moi! Päivä. Fake blondina. Moi. Hyvä. Real blondina juoksee karkuun. Moi. Moro. Ässälle kahville. Kaffitellaan. Siinä on kahvila. Mä tekemään kissavideoita. Oi. Kuka se Mirri? Mä voin olla. Sen näet sitten. Siihen on muuten YouTube, missä ne julkaistaan. Joo. Elää vaan suu auki. Oot sä tolleen aina servullakin, kun sä saat suun? Joo. Magalti. Pöllö tekee pesäänsä. Mites kun 9 pitää lähteä aamulla lenkille, niin ootko ylhäällä? No on. Hyvä. Lenkille. Ei saa. Sinisen Mäkin on niin urheilullinen, että varmaan viimeksi 10 vuotta sitten käynyt pakon edestä. Minä tarjosin kuitenkin pallopastorille mahdollisuutta, että voi jää ensi kuppi pitää pallopastorikuppina. Ois saanut näkyvyyttä. Ja ois saanut Invin sinne, niin ei uskaltanut tarttua. Rupes vaan vittuilemaan minun hiusrajasta. Mun mielestä aika loukkaavaa. Sen jälkeen on kahtunut ihteeni peilistä. Huomenta. Tänään on perjantai. Kello on jotain 11 luokkaa. Kato, Nipa heräs. Huomenta. Huomenta. Oi. Kato sekin vittu Brassu Oltsu heräs. Eilen siis tultiin tänne ennen torstaina ja laitettiin tänään setuppailtiin kaikki valmiiksi FCS:ää varten. Otsus PlayStation. Päivitys näissä koneissa. Quality. Nättiä! Top 7, top 7, top 7. Top 5. Pitäisikö käydä kontesta nopea olut? Jos mä sais DMR. Otetaan kuva. 170. Varo vaikeakin sitten ne poppaa. Hyvä. Liiviksen kaalevat kirjoitetaan, oispa session 2. Mitä mä teen? Kun elämä petää mua vittu. Jees. Saa. No niin. Moi. Äiti, mä oon TV:ssä. Touchdown! 5-6. Kiitos sitten raista. Vittu jos asut mua ilman, niin oikeesti. Meidän pakko tippaa. Miltä tuntuu, että kuolesit round 2? Kuolasko muuten oikeesti Olavi TS? Ei vitus. No ihan hyvältä tuntuu. Pelaajan haastattelussa Kargen pikkuveli.
Mukava. Ja tässäkin on 1, 2. Vähän. On. Oreo ja mun on Ariel, is it you? Parkasti saattaa jäädä. Kumpi voittaa? Haluatko ottaa turpaa? Vittu banaani. Kaiken lisäksi. Hyvä liivis. Tää helvettiä taas tapahtuu. Joo. Sitten pääsette näki siitä finaaliin. Se olisi tolleen varmaan jotakin. Tuplapumppa. Näillä banaani. Pääsi vanhaan mulle. Ja kato. Finaalis. Ei se ole mahdollista. Nipa ja Oltsu. Oi, on 3-3. Lähtee kauppareissu. Hakellettu tarpeita. Ei tätä kävelyä varmaan tarvitse kuvaa. Pitäisikö noita munkkeja? Ainakin kyllä. Mitähän tarvii sen kananmuna? Ei tarvitse tehdä. Kato nyt. Otetaan se. Jee, jippi! Miten meillä menee? Täällä ruoppaa miehet heräämään. Oliko rankkaralli? Unen puolesta. No ei tänne on nukkumaan tultu. Toisilla on vielä virtaa tälleen maanantaina, kun ei vaan oo tuolla yötä myöten riekkumassa. Tuo pleikkari on maksanut enemmän takaisin kuin mitä sä oot maksanut siitä. Tohon peli. Hyvä. Aurinkoinen on herännyt. Niinku sairasta asetta mitenkö. Hei niin. Olts joku jäi. Vielä kerran. Voi viedä mun mussin. Viepäs. Vastattiin Oltsunkaan pallopastari DM:n Tomppelin DSS. Se oli laittanut Mix Unbadsta sanoen, että älä vammaile. Kai te ymmärrätte, että se voi olla tommoselle jollekin nuorelle aika isokin juttu ja sitten vaan trollatte. Mutta ei se mitään, mä repuolettaisin sen Discordin sen jälkeen. Niinku senelle nuuska. Meitsiä liimissä samassa kuvassa äiti. No sen Tämä oli tämän tarinan loppu. Mutta seuraavassa jaksossa jatketaan Kuopiossa kesäpäivillä. Uudestaan! Tai kesän 14. päivä. bootcamp. Eat hair or be banana. Nyt tehtiin lopetus.